Hyvät TV-katsojat, olen Fredrik Ekholm ja olen Suomen ICCC eli kansainvälisen kristillisen kauppakamarin puheenjohtaja Suomessa. Kuten nimi sanookin, olemme kansainvälinen järjestö, olemme jo yli 100 maassa sekä olemme kristillinen ja olemme kauppakamari. ICC on järjestö, meidän aikamme, paikka, joista Kristuksen sanoma julistetaan, jaetaan ja tulkitaan työelämään ja liike-elämään. Siksi haluamme vaikuttaa yhteiskuntaamme sekä elinkeinoelämään oikeudenmukaisiin periaattein. Tämän vuoksi järjestämme konferenssia sekä erilaisia seminaaria, muun muassa uudistunut työelämän kursseja. Haluamme asettaa Jumala ensimmäiselle sijalle kaikki elämän alueilla, sisältäen työ- ja liike-elämän. Uskomme ja olemme vakuuttuneita siitä, että Jumalan 10 käskyn periaatteet työ- ja liike-elämässä ovat parhaimmat ja kestävimmät periaatteet, jotka tuovat menestystä ja onnistumisesta kaupungille sekä kansakunnille. Elinkeinoelämä on yhteiskunnan verenkierto. Ehkä sinulla on kysymyksiä kuten, ja nyt mä luen tästä esitteestämme muutamia kysymyksiä, kuinka käytännön liike-elämä ja hengellinen elämä yhdistyvät toinen toisiinsa? Onko Jumala kiinnostunut sinun liiketoiminnastasi? Voiko Raamattu olla liikejohdon oppikirja? Voiko liike-elämä olla sinun jopa pyhä kutsusi? Voiko löytää Jumalan antama tasapainon rahan käsittelyyn ja liike-elämän vaativiin tavoitteisiin? Näihin kysymyksiin ja monta muita kysymyksiin haluamme vastata ICCC:ssä. Haastan sinua, liity ICCC:hen, kuten monet suomalaiset ovat tehneet, ja anna edellä mainittuja periaatteita rohkaista sinua ja tuoda uuden merkityksen työelämääsi.